Ja tervetuloa uuden luukun pariin. Jee! Siis mä en ymmärrä niitä ihmisiä, jotka sanoo, että blokkaaminen ei ole oikeaa työtä, koska siis mun käsi väsyy jo nyt. Mä en jaksa pitää tätä. Nyt mä muistan, miksi mä en oo kuvannut My Day-videoita. No ei, syynä ei oikeasti ole ollut olematon habani, vaan syynä on ollut se, miksi en ole nyt joulukalenterissa hirveästi tehnyt My Day-videoita, niin mä oon aiemmin maininnutkin muutamissa kanavissa siitä, että me menetettiin kaikki etukäteen kuvatut joulukalenterin luukut, jotka oli siis jo editoitu, niin nyt mä olen sitten tehnyt aamusta aamuyöhön sen pituista työpäivää, kuvannut ja editoinut ja näin poispäin. Joten tästä syystä mä en ole sitten kuvannut My Day-videoita, koska siitä ei just ehkä saanut teille mitään semmoista kauhean mielenkiintoista materiaalia. Ja musta tuntuu, että ihmiset olisi vaan ahdistunut mun puolesta, jos mä olisin taltioinut sitä kuvaamista ja editoimista teille. Ja tänään mun pitäisi itse asiassa viettää mun ensimmäistä lomaviikkoa, mutta koska menetettiin kaikki materiaali, niin näin ei ole. Mutta tänään mä kuitenkin vihdoin teen jotain muuta kuin kuvaan ja editoin. Nimittäin ohjelmassa on muun muassa meidän työpaikan pikkujoulut. Siitä mä käyn tänään myös kampaajalla, koska tänne on tullut tyvikas vuoja ja täytyyhän mun näyttää hyvältä joulupukkia varten. Tänään mä kuitenkin myös teen joulukalenteriin liittyviä juttuja ja muitakin työjuttuja myös, joten päästä vähän näkemään sitäkin. Ja tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Nixin kanssa. Mun nyt mä voitais mennä käyttää Lucky ja Franz ulkona, koska ne heräs tuossa hetki sitten. Hekin on ollut aika väsyneitä, koska ne joutuu koko ajan päivystämään ja on ihan ihmeissään silleen, että eikö tässä talossa enää nukuta öisin, niin ei saa koskaan lopettaa niiden vahtivuoroa, vaan joutuu vahtimaan kellon ympäri, niin onhan tää ollut niillekin nyt tosi rankkaa. Nää on niitä päiviä, kun mä toivon olevani kaikkea muuta kuin koiran omistaja. Tuonne sateeseen on sitten lähdettävä. Laki ei oikein nauti vesisateesta, joten me tultiin Lakin kanssa nyt jo kotiin, kun Valtteri ja Frans jatko vähän pidemmälle lenkille. Ja Laki saa kuitenkin palkinnon, että se ei suostu lähtemään ulos. Niin. Ota siitä. Se on suurta herkkua. No niin, veikö huono sää ruoka halunkin? Taisi viedä. No, tuntuuko märkä tulkki innoittavalta? Tuntuuko? Nyt on tapahtunut joulun tapaturma. Nimittäin, katsokaa meidän kuusta. Mä en tiedä mitä tapahtui, mutta se näyttää tältä. Sen jalka on siis mennyt jotenkin rikki tuolta alhaalta, Lakikin ihmettelee sitä. Ja se ei nyt oikein enää pysy suorassa. Mä en tiedä myydänköhän tollasia kuusen jalkoja erikseen missään, niin tosiaan tätä kuusiin. Koska siis pakkohan tälle asialle on tehdä jotain, ei tää voi jouluaattona näin olla. Todellakaan. Vai mitä Laki? Mä tänään aamulla jo kuvasin yhdet yhteistyöstorit ja sen takia mulla on meikki naamassa. Ja seuraavaksi ohjelmassa ois kuvata yksi joulukalenterin luukku. Ja siitä syystä mulla on vähän tällai paksumpi meikki nyt naamassa, mitä mä en tykkää arkisin käyttää, koska tää näyttää hyvältä tollasissa videoissa, mitkä kuvataan järkkärillä ja sitten kunnon valaistuksessa. Mutta mä en yhtään niin kuin tykkää olla näin paksussa meikissä normaalisti. Ja kuten kuuluu, niin Valtteri ja Frans ilmeisesti tuli myös nyt kotiin lenkiltä. No kuka on tullut kotiin? Kuka on tullut kotiin? Kuka? Saisiko sullekin olla jotain hyvää? Nyt kummasti Lakillekin alkoi maistuun toi luuku. Frans tuli kotia. Annetaanko sulle oma? Annetaanko? Frans sai vähän isomman luun, koska se on pikkasen isompi poika.
Onko se vielä ihan aamujumissa? Oon, väsyttää. Mä huomaan, mutta etköhän sä kohta herää? Nimittäin me reagoidaan meidän vanhoihin joulukalenteriluukkuihin. Kyllä, me tehtiin tämmönen myös viime vuonna ja te tykkäsitte siitä erittäin paljon. Ja me ollaan tehty kuitenkin niin monta vuotta tätä ja niin nuorista. Siis oliko me oltu joku 19, 20? Varmaan jotain 19. About sen ikäisiä, kun me ollaan aloitettu. Täällä Sanna editoi. Ahkerana ja tänään kuvattua videota. Kyllä. Millainen siitä tulee? Erittäin huono. Ei, kun tästä tulee erinomainen. Siellä on Laki. Se on pieni assari ja se auttaa Sannaa. Se on mun terapiakoira. Tänään on meidän työpaikan pikkujoulut. Jee! Yeah. Vihdoin. Kyllä. No. Kuten äänestä kuuluu, niin mulla täällä keittyy jo vesi. Nimittäin mä ajattelin tehdä meille risellä riisipuuroa. Ja syy siihen on se, että mä en oo kerran syödä vielä tänään mitään. Ja tuossa kuvatessa tuli aika nälkä, niin tämä riisipuuro saa nyt olla palkinto siitä, että saatiin taas yksi luukku kuvattua. Syömään! Täällä on riisipuuroa! Eikö riisipuuro vai kelpaa? Taitpa se kelpaa! Hello! Hello! Me lähdettiin Sannan kanssa nyt kohti Helsingin keskustaa, koska käydään tekemässä siellä vähän ostoksia meidän pikkujouluja varten. Päämässä tässä on 100 000 karvaa ja sit sä lääpit. Mitä tänä ajattelit? Se mitä sä sanoit? Se, että kun sun päänahassa kasvaa joku 100 000 niinku karvaa, ja sit sä jotenkin tykkäät, että ne on semmoset pitkät ja sit niitä vaan muotoillaan ja lääpitään. Ja värjäillään ja... Niin, se on tavallaan tosi ällöttävää. Ja itse asiassa hiuksiin liittyen käytiin juuri Alkossa, koska ostin lahjapullon mun kampaajalle Harrille, koska hän on pitänyt mun hiukset upeina koko vuoden ajan. Ja nyt mä ajattelin vielä, että mä käyn ostamassa tai esimerkiksi jotain konvehteja tai jotain lakupalleroisia tai muuta sitten tän viinipullon kanssa. Tässä tällainen pieni tällainen joululahja ja kiitos siitä, että oot pitänyt mun hiukset päässä. Oi, mä pääsin kampaajalta ja Sanna on tehnyt jouluostoksia ja nyt tultiin yhdessä tekemään vielä jouluostoksia. Ja musta tuntuu, että meillä on nyt kaikki meidän pikkujouluihin. Siis pakko olla. Ihan oikeesti pakko olla. Joo. 3 ihmisen pikkujouluihin. Tossa on pakko olla kaikki. Joo, todellakin. Ihan oikeesti. Jes. Eikä lähdetä kotiin. Lähdetään. Mitä olisi Jannen ja Valtterin työpaikan pikkujoulut, jos meillä ei olisi joulupukki vessapaperia? Eli täällä on tällainen vessapaperi,
missä on joulupukki ja lahjapaketit. Ja sitten tällai, missä joulupukki poseeraa. Tää on ehdottomasti minä. Ja tää toinen on Valtteri. Mut näistä toinen tulee toiseen vessaan ja toinen toiseen vessaan. Koska siis mun mielestä tällaiset yksityiskohdat, nämä ovat mun mielestä erittäin tärkeitä. Harva ihminen voi sanoa pyyhkineensä perseen joulupukin naamaan. Sopiva ajoitus. Tervetuloa toivon. Hei! Tervetuloa pikkujouluihin! Kiitos! Näytät upealta. Vai kiitos niin sinäkin. Kattokaa nyt kuinka upealta sana näyttää. Valtteri tulee katsomaan sitä. Wow! Ihana huulipuna. Vai kiitos. Looking snatched. Sain sen sinulta. Oikeesti? Kyllä. Kiva. Meanwhile there's me. Juhellakin juttu. Olen tutkimo. Tani palapas kyökin ääreen. Haukka tutkimo, voi ei. Niin, siis se mitä olin sanomassa on, että tulin tuossa hetki sitten kotiin ja tein uuden meikipohjan, koska jotenkin oli ollut aamusta asti, jostain aamukuudesta asti varmaan tyylin siinä paksussa meikissä, kuvausmeikissä, niin mulla oli sellainen, että mä haluan sen vaan pois mun kasvoilta. Joten kun mä tulin kotiin, niin tein meikkipohjan uudestaan. Ja sitten laitoin mun hiukset ja oikeesti siis kattokaa näitä. Mä en kestä. Siis nää on täydelliset. Mä en vaan ymmärrä, miten Harri voi olla näin taitava. Tää on just sen sävyiset, mitä mä halusin, koska mä näytin yhden sellaisen kuvan, mihin mä olin editoinut itselleni tietyn sävyiset hiukset. Ja nää on just sen sävyiset. Toki tässä valaistuksessa nyt näyttää vähän tummemmalta tähän kameraan, mutta oi. Uudet hiukset. Kuinka paljon parempi fiilis niistä voikaan tulla. Mutta nyt alkaa meidän työpaikan pikkujoulut. Täällä meillä on nätisti kynttilät laitettu. Piparkakkutalossakin on valot. Hello! Hello! Täällä Valtteri on vauhdissa. Meillä tänään, mitä meidän pikkujoulussa tarjoillaan? Meillä on Jannen ikonista 3 juuston lasagnea. Linkki reseptiin löytyy kuvauksesta. Vitsi oli siistiä, kun mä hain sen Googlella. Niin sit se, tiettekö, kun jos te haatte jotain jonkun reseptiä tai tietoa, niin se silleen automaattisesti jotenkin vähän niinku avaa sen jo siinä haussa. Niin se teki silleen Jannen reseptille. Koska silleen se on niin ikoninen ja googletettu. Kyllä. Meillä on ehkä maailman surullisin joulukuusi. Hei, se on persoonallinen. Tästä tulee uusi trendi, kohta kaikki laittaa kuusen nojaamaan seinään. Kyllä. Missä meidän majo on? Täällä on myös lahjoja. Kukaan haluaa näin kiltti, että saa oikein 2 lahjaa, en tiedä. Mutta täällä on oikein nätin näköistä. Meidän pääruokana on lasagne, mutta ei, se ei ole pääruoka. Totta. Todellinen pääruoka. Koska meidän jälkiruoka on meidän pääruoka. Kyllä. Ja se on nämä ihanat herkulliset Nixin jäätelöt, jotka odottavat täällä meitä. Mä ajattelin, että me voitaisiin kyllä, mä ajattelin, että me voitaisiin pitää sellainen niin kuin joo, sellainen herkkojen maistelu, arvostelu, Mä oon maistanut niitä kaikki jo ja mä oon syönyt niitä monta kertaa, niin tää on sen takia hyvä. Koska te saatte semmosen niinku todellisen syvän arvostelun, eikä ensivaikutelmaa. Totta. Aha, pakastin sulaa. Ootteko te samaa mieltä, että nyt vois olla tän aika? Kyllä. Joo, ehdottomasti. Tätä on odotettu ensimmäisestä päivästä asti. Yeah. Wow. Hyi! Se oli sisällä vettä. Mua ällättää. Tähän ei ole käytössä. Ei, se on ensimmäinen kerta, kun se on käytössä. Yeah. Mä oon jynssä nyt tän kyllä. Ei hätää. Meillä on aina, joka tulee ensimmäisenä töihin tähän, ripustaa joulusukka. Mulla joulusukka laitetaan tähän roikkumaan. Siitä sitten päivän mittaan sitä aina täytellään lisää. Ja niin ja kyllä, kuulkaa. Kyllä.
Vau, se toimii. Se lappuja! Aamukana on noisia laseja. Oliko toi täyspulla? Häh? Ei ollut täyspulla. Ja mä laitin sitä kokonaan, kun mä en tiedä, että mä en halunnut, että se jää siihen. Jollekin jää vähän pieni lasi. Mä voin ottaa sen. Musta tulis loistava baari, Mikko. Mä melkein tasaiset. Pysyisipä kaataa tässä näin. Nostetaan malja upealle joulukalenterille, joka on melkein valmis. Melkein valmis, Mikko! Hyvä viime. Etkö sä sanoit, niin tippuu? Mä vaan kippaan tän kaiken syliin. Sä oot taitavin sipun kaataja. Mulle tuli paineita. Musta tuntuu, että mä teen jotain lapinnoidan keitosta, kun täällä pyörii tällainen kokonainen kanelitanko. Oot sä kertonut, mitä sä teet? En! Ups. Täällä valmistuu siis munatoti. Munatoti on mun mielestä tosi oksettava nimi. Munatoti. Ai muna ja toti. Kyllä. Ne olis kaksi sellaista lihavaa kissaa, jotka olis samannäköisiä, mutta ne olis vähän eri värisiä. Totta. Muna ja toti. Mä haluun ne. Mä haluun kissaa jo. Haluun kaksi kissaa. Sä haluut vaan haetaa mut, koska mä oon ekstra allerginen kissoille. Niin tottuna on unohtamista. Voi hups, mä olin unohtanut sen. Ai mä ostin sulle joululahjaksi kissan. Kissoja ja eläimiä ei saa antaa lahjaksi, jos niille ei aio antaa ikuista kotia. Juurikin näin. Mielestäni eläin ei ole lahja. Ei ole lahja. Meidän munatoti on nyt valmista. Näyttää niin herkulliselta. Franssille vissiin vähän maistuisi. Franssi ei saa. Hiponinen lasagne on valmistunut. Janne on 3 juuston lasagne. Sanna maistaa ensimmäistä kertaa munatotia. Hän nuuhkaisee munatotia. Maistelee epäileväistenä. Hyvää. Onko hyvää? On. Siis mä oon yllättynyt, koska mä yleensä sekoitan rommia ja kananmunia keskenään, mutta miksi ei? Ehkä mä jatkossa sekoitan. Mä halusin, että taas niinku jääkaapista. Mä en tiedä, että tämän kuulolle näin kiinni. Koska, en mä tiedä. Mä en tykkää lämpimistä alkoholijuomista. Et sä tykkää minttukaakaan? Valtteri tykkää enemmän kylmästä munasta. Ja Sanna taas tykkää vatkata munaa. Löysiksi asti. Janne. Nyt on kyllä hävyttömät puheet ruokapöydässä. Mitä? No, sitä sä teet. Kananmunasta puhuu, mitä sä ajattelit? Mitä ei tiedä, ei ajattelin. Täällä meillä on alkamassa jäätelöiden maisteluraati suorastaan. Kyllä. Valtterille nämä on tuttuja makuja jo ennestään. Kyllä. Ja okei, täytyy tunnustaa, että mäkin olen saattanut aika näitä maistaa joskus aiemmin, koska onko jäätelöä, mitä mä en olisi maistanut. Ja voi olla ehkä myös, että Laki ja Frans on näitä maistanut myös jossain vaiheessa. Mutta Sannalle nämä on ainakin aivan täysin uusia. Kyllä. Tänään me pistetään nämä jäätelöt nyt niin kuin tosi testiin. Lanssille maistuis, mutta katsotaan miten meille maistuu. Ihan ekana mä jaoin meille tätä mun mielestä näistä kolmesta mausta kaikista parasta. Ja tää on saanut somessa ihan hirveästi kehuja. Oh, siis tää on tää Nixin Sea Salt Caramel. Ja tässä yhdessä pakkauksessa on 285 kaloria, jos ne on jotain mitä haluat tietää. Näissä ei myöskään ole yhtään lisättyä sokeria. Ja se mistä mä olen itse pitänyt näissä, on se, että usein tämmöisissä vähän vähempi kalorisissa jäätelöissä, niin se koostumus on tosi sellainen oudon kevyt, se on vähän semmoinen hilemmäinen,
ja se maku ei usein ole ollut täyteläinen, mutta näissä Nixin jäätelöissä se asia ei ole niin, vaan nää on oikeesti semmosia, voisin jopa sanoa, että kermasen makuisia. Onko se samaa mieltä? Siis oikeesti semmosia niinku kreemiklementtiini. Kyllä mäkin sanoisin, että kreemiklementtiini. Valtteri kaappas mun video. Mä haluan kertoa tästä. Tää on oikeesti todella niinku karamellinen. Mun mielestä, kun tää on karamelli, niin se kuvastaisi tosi hyvin. Tässä ei ole mitään sellaisia niin kuin kiteisiä suolia. Kiteisiä suolia. Onneksi tässä ei ole suolia. Kiteisiä suolapaloja, vaikka tää siis on sea salt. Mutta mä koen, että ton karamellin kaverina on semmonen kevyt, pieni suolainen maku. Ja mä tykkään siitä, koska se tuo vielä entistä enemmän sitä karamellia esille. Siis mun mielestä tämä maistuu tavallaan ihan sellaiselta niin kuin normaalilta kermajäätelöltä, ei miltään tällaiselta. Ja todella hyvältä vähän sellaisella, ei se normaalilta, vaan tässä oikeesti on sitä, mitä luvataan. On, ja mä sanon käsi sydämellä, että nää on oikeesti niin hyviä. Olen hyvin varma, että nää tulisi vakuuttamaan hyvin monet, jos ette ole vielä maistaneet. Jos te olette jäätelöhyllyllä ja haluaisitte etsiä jotain uutta, mä oon ainakin itse sanonut, että mä otan tosi usein vaan aina kaikki samat jäätelöt. Mut sit kun mä maistoin näitä, mä oon tykästynyt näihin ihan sikana ja mä oon myös monet mun ystävät saanut syömään näitä, koska mä oon hehkuttanut näitä ihan super paljon. Otetaanko seuraava maku? Otetaan. Sitten on vuorossa cookie dough. Ja se näyttää tältä. Näyttää niin hyvältä. Niin näyttää. Ja siltä se maistuukin. Jannelle. Koostumus näyttää kreemeiseltä. Sande, tykkäsit erittäin paljon sea salt karamellista. Todellakin. Mikä on nyt sun MP tästä kuukidousta? Siis ei arvoa, että tässä on oikeasti niin kuin, että ei ole lisättyä sokeria. Koska se, että jos mä tilaisin tätä jossain jätskikopilla, niin tais vaan ihan siis tärkeä hyvä jäätelö. Tosi hyvä jäätelö. Niin. Siis siinä on maku ja koostumus. On. Siis tässä on niin kaikkea. Tätä on tosi tämmöistä niin kuin kermasta. Ja ei ole just sellaista hilemäistä, semmoista mehujäätelöpäistä ollenkaan. Ja sitten tässä on ihana toi suklaakastelia, että se oikeesti maistuu niinku suklaa ihan sika paljon. Jollekin maistuisi. Tää ei ole Frans Koirien jäätelöä valitettavasti. Okei, Janne. Viimeistä viedään. Chocolate brownie. Mun mielestä nää on säpäjä. Niin on. Mitä siinä lukee? Toinen totuus, mitä siinä lukee. Kattava, kun ihanan suklaista. Mä rakastan, kun ne menee tolleen vähän niinku pehmis tossa päältä. Mä oon nyt itsekäs jotain ensimmäisenä itselleni. Nami. Okei, voin mä teillekin antaa vähän. Okei, maistetaan. The flavor. Todella hyvää. Siis musta on ihanaa, että ei maistu niinku silleen suklaajäätelöltä. Vaan just niinku brownieelta. Tässä on ihanat nämä palaset täällä seassa. Niin on. Se on vähän sama kuin tuossa kuukidossa. Mutta tässä browniessa on tollasii, ne on pallonmuotoisia. Ne voi vähän, mä itse aluksi miesin silleen, että ne on vähän outoa, kun ne on tasan pyöreitä palloja. Mutta heti kun sä pureskelet ne, niin ne on tosi pehmeitä, mistä mä tykkään. Nyt tulee arvostelukierros. Eli mitä sä annat näille jäätelöille? Mä annan sea salt karamellille obviously ja brownielle molemmille 6/6. Jaa. Ja sitten tälle cookie doughlle 5/6. Ja se vaihtuu yleisesti siitä, että mä tykkään aina joka kerta suklaajäätelöstä ja mä rakastan tätä sea salt. Tai siis tää on varmaan niin kuin oikeesti yksi mun lempijäätelöistä, mitä niin kuin kaupoista saa. Entäs Sanna? Okei, tämä nyt on vähän tylsää, koska mulla on ihan täsmälleen samat kuin Valtterilla. Oikeesti? Joo, koska siis 6/6 tämä ja tämä. Ja tämä 5/6. Mut siis silleen, että tää ei oo huono jäätelö, mutta karamellia. Mä niinku ottaisin eka nää. Niin. Niinku silleen. Mut jos tääkin olis, niin mä olisin vaan siitäkin iloinen. Joo, sama. Mut siis se, että aina jos pystyy valitteen, niin aina joko karamell tai suklaajäätelö. Mä taas annan 6/6 ja 5/6. Oikeesti? No. Miks? Koska mä haluan olla erilainen kuin te. No okei. Okay. No ei, vaan mä tykkäsin niistä vain niitä. Siis mulla on oikeesti välillä silleen huono omatunto herkkuja maisteluvideoissa, että mulla on itselle välillä 12 eri herkkua, ja sit me Jannen kanssa syödään niitä kahdestaan, ja sit muut kattoo, kun me syödään, eikä ne saa niitä. Niin mä oon ihan sika iloinen, että Jannella on tällä videolla arvonta. Ja palkintona on 50 € lahjakortti
K-ryhmän kauppoihin, jolla sä voit ostaa itsellesi näitä Nixin jäätelöitä ja pääset maistamaan niitä. Muista ottaa ehdottomasti ensimmäisenä koriin tämä. Tuon lahjakortin lisäksi arvonnassa on 3 eri Nixin patukkaa, jokaista 1 myyntierä. Eli siitä tulee varmaan joku, kuinka monta patukkaa yhteensä? Joku 60? 75? Siis, jotain sellaista, koska yksi myyntierä on 20-30 patukkaa. Okei, eli ihan sikana. Aika paljon. Kyllä. Eli jopa 140 euron arvoinen palkinto on tässä ja hyvin maistuva sellainen. Etenkin Sanna tykkää niistä Nixin patukoista. Kyllä. Eikö vaan? Mä aina syön niitä tuolta iltapäiväkahville. No ihan sika hyviä. Yep. Ja osallistua voit kommentoimalla alas, mikä on sun lempijouluherkku. Mistä olet tuolla? En mä tiedä. Ollaan me vähän niinku. No melkein. Hei, keskittykää. Nyt on lahjahetki. Jee! Lahjataim. Voi vähän hävettää, mulla ei ollut teille lahjoja. Mutta täällä lukee, että Sannalle. Niin lukee. Sanna on ollut kiltti, joten Sanna saa lahjoja. Onko hienosti paketoitu? Se on minun paketoima. Hienoa lahjapaperia. Hienoa joo, laki on kannalta. Laki luulee, että se on sille. Laki voi auttaa. Laki, ei se ole sulle. Laki on järkyttynyt. Mitä? Mä oon tehnyt suurimman rasas, työstä. Onko se mulle siis? Mitä siellä on? Kato lakia. Laki on aivan ihmeessä. Mitä siellä on? Mitä siellä on? Laki rakastaa tätä lahjapaperia. Mä en sitä ruokaa. Mitä siellä on? Eikä. Sä oot puhunu! Ja me ollaan kirjoitettu sä ajat sitten ylös! Siis... Mitä siellä oli? Siellä on Riedelin GT-lasit. Jee! Siis nää on niin hienot. Niin on. Mä oon haaveillut näistä niin kauan. Katsokaa lakia. Lakia sille, että kyllä täällä varmaan jotain. Laki on tottunut, että sieltä tulee leluja. Hei, mitä te teette? Mikä homma? Laki! Frans on ihan ihmeessä, että mitä Laki tekee. Laki on silleen... Laki, oot sä ihan surullinen, kun sä oot tottunut, että lahjapaketeista tulee sulle kaikkea. Nyt siellä ei oo mitään. Niin pitää ostaa jousin monta lahjaa. Niin pitää. Jännitys tiivistyy. Se tiivistyy. Puoli tuntia myöhemmin. Oi hemmä. Oi. My life is now complete. Mikä olisikaan kiinni lasit ilman siis... kiinniä? Nyt on vielä mun lempparikin. Niin on, niin, mä tiedetään. Miten te muistatte tämmösiä juttuja oikeesti? Muistetaan. Mä ajattelin nyt tässä vaiheessa tulla sanomaan teille, että kiitos, kun olette katsonut tämän mun My Day-videon. Ja toivottavasti tykkäsitte pitkästä aikaa tällaista My Day-videosta. Ja jos tykkäsitte, niin pistäkää tälle videolle peukut ylös, että tiedän, että sitten jatkossakin voisin kuvailla teille My Day-videoita, koska näitä on kyllä tosi kiva kuvata. Ja tää oli nyt vähän tällainen rennompi My Day, missä pääsitte seuraamaan ihan tällaista mun arkea tälleen näin joulukuussa, vaikka tänään on ollut kyllä vähän tällainen normaalia rennompi päivä. Ja Laki haluaa muistuttaa, että muistakaa osallistua arvontaan, koska siinä on mun mielestä ihan huikea palkinta. Tuolla taitaa olla jo rinkit valmiit Sannan uusissa laseissa, joten mä sanon nyt kiitos ja me nähdään ensi luukussa. Se on moi moi!